Niin, huomenta vielä, että huomenta, ei nyt vielä, mutta huomenta, huomenta, mun on tässä aika, ei nyt hulinaa on tässä, jonkun verran mennä sen ukko pommiin tossa, että ei ollut herätystä melkein laitettu, kun väsytti siihen malliin tossa 10 jälkeen, että mä unohdin herätyksen laittaa. Mä sain yhden videon tehtyä. Niin, ja niistä eilisistä makkaranpaisteluista ja ulkoiluvideoista, niitä tulee kyllä, kun mä kerkiän laittaa. Ei vaan aika riittänyt millään laittaa, niin mä laittelen heti, kun kerkiän. Kerkiän laittamaan, mutta ei muuta kuin mun on 40, sanotaan, että 45 minuuttia, melkein tunti aikaa juoda kahvia tässä, että kun pitää kohta lähteä, niin tässä on vähän kiirettä pukkaa. Sanotaan, että noin 45 minuuttia suurin piirtein on aikaa juoda kahvia. Tai 45-50 minuuttia on aikaa juoda kahvia. Sitten pitää mennä niin, että hippurat vinkuu. Mutta ei sitä sen enempää. Mä juon tässä kahvia nyt jo tämmöstä. Niin ei muuta kuin oikein hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Ja nyt on juhlat ohi ja menikö vappujuhlat hyvin ja tämmöstä. Niin meikäläiselläkin meni ihan mahtavasti. Oli hieno. Kiitos vielä fanille erityisesti, kun käytiin, ja VT:lle myöskin, kun käytiin makkaraa paistelemassa ihan 5/5 molemmille. Oli hienoa, oli kyllä hienoa, mutta ei siitä sen enempää näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt kahvia naamarin, kiirettä on.